Suomen sosiaali- ja terveysjärjestelmällä on edessään suuret haasteet ja tarve uudistua. Kustannusten kasvua pitää hillitä ja samaan aikaan saada resurssit riittämään. Onko tämä mahdoton yhtälö? Ei välttämättä. Yksi tehokas lääke tähän ongelmaan on digitalisaatio. Se ei tarkoita vain uusia teknisiä ratkaisuja, vaan myös aitoja muutoksia päätöksenteossa ja arjessa. Muutos mahdollistuu, kun alamme tehdä oikeita asioita ja asioita oikein, digitaalisesti ja dataa hyödyntäen. On muutamia asioita, jotka mahdollistavat tämän muutoksen. Ja nyt meillä on Sotedigin työkalupakki tähän. Katsotaanpa. Kaikkein tärkein on asenne. Ilman muutosta asenteeseen ei saada muutosta ollenkaan. Tämä tarkoittaa esimerkiksi rohkeutta tehdä aivan uudenlaisia päätöksiä, nähdä lain tulkinnassa rajoitusten sijaan mahdollisuuksia ja tehdä saumatonta yhteistyötä yli toimijarajojen. Meillä ei voi olla niin, että julkista ja yksityistä sektoria koskevat eri säännöt. Mutta asennemuutoskaan ei yksin riitä. Muutos ei ole mahdollista ilman panostuksia, investointeja. Rahaa pitää säästää, kyllä. Mutta jotta saadaan pitkällä aikavälillä säästöjä, pitää olla myös investointihalukkuutta. Rohkeus investoida alussa sote-palvelujen digitaalisuuden kehitykseen maksaa itsensä monin verroin takaisin pitkässä juoksussa. Ja tämä pelihän on pitkä. Dataa on jo olemassa vaikka kuinka ja paljon, mutta se tehokas hyödyntäminen on vielä lapsen kengissä. Suomalaisten sosiaali- ja terveysdata on kirjattu useaan eri paikkaan ja eri toimijoille, eikä automaattisesti seuraa asiakasta. Meidän pitää luoda yhteiset toimintatavat ja standardit tiedon turvallisen liikkumiseen eri toimijoiden välillä. Automatisaation ja tekoälyn käyttöä kannattaa tietenkin hyödyntää maksimaalisesti resurssien säästämiseksi ja suuntaamiseksi sinne, missä niitä oikeasti tarvitaan. Lainsäädännöllä on iso rooli Suomen sote-digitalisoinnissa. Me tarvitsemme mahdollistavan ja innovaatiomyönteisen lainsäädännön sekä oikeat tulkinnat näistä laista. Nykyinen lainsäädäntö ja normit ovat usein esteenä palveluiden kehittämiselle ja innovaatioiden ripeälle käyttöönotolle. Esimerkiksi tieto ei kulje toimijalta toiselle tai sitä suojellaan liikaa. Tämä ei ole kovin kestävää eikä ketterää. Uudet tavat toimia sote-alalla vaativat uudenlaista osaamista sekä teknologian ja digitalisaation valjastamista resurssiksi, varmistamaan henkilöstön riittävyys. Tarvitsemme esimerkiksi digitaalisia palveluita kehittäviä data-analyytikkoja ja lainsäädännön parissa työskenteleviä asiantuntijoita, jotka ymmärtävät digitalisaation ja datan hyödyntämisen sekä sote-alan tarpeet. Koulutus ja osaaminen pitää saada ajan tasalle tavoitteiden saavuttamiseksi. Lisäksi tarvitaan toimintatapojen ja työjaon uudistamista, kansainvälisiä rekrytointeja, hankintaosaamista sekä kannustavia uusia malleja teknologian käyttöönottoon. Ja viimeisenä ja ehkä merkittävimpänä asiana, muutos tehdään yhdessä. Meidän tulee nähdä kaikki toimijat kumppaneina yhteisen ongelman ratkaisemiseksi. Julkinen, yksityinen ja kolmas sektori ovat kaikki saman ongelman äärellä, joten voimien ja resurssien yhdistäminen palvelee kaikkia kansalaisia. Sote-sektori voi oppia muilta aktiivisilta kansallisilta digihankkeilta, kunhan niihin lähdetään mukaan. Näin. Nämä olivat yksinkertaisesti sote-palvelujemme digitaalisen muutoksen mahdollistavia. Niitä työkaluja. Kuten huomaatte, me olemme tehokkaita keksimään kaikenlaisia ratkaisuja yhdessä. Huolehditaan myös siitä, että nuo ratkaisut siirtyvät ripeästi käytännöiksi
jotka takaavat jatkossa kaikille yhdenvertaisen sosiaali- ja terveydenhuollon. Ja sote-ala toimii Suomessa merkittävänä työllistäjänä ja talouskasvun tuojana. Vain yhdessä voimme taata suomalaisille maailman parhaat sosiaali- ja terveyspalvelut. Tutustu Sotedigin työkalupakkiin osoitteessa ek.fi/sotedigi.